Tervetuloa tilaisuuteen Ilves. Roks tänään 1-1 Tampereella. Juha Malinen, Roksin päävalmentaja, minkälainen analyysi ottelusta? Ilves oli hyvä, intohimoinen, aktiivinen, hyvin prässäävä, suoranaisesti pelaava, vaarallinen, paha vastustaja, niin kuin tilastot osoittaa Tampereella. Että se intohimo, mikä Ilveksellä on, niin se on niin tietyllä tavalla se on tuttua. Meilläkin on sitä aika paljon ollut, mutta nyt on semmoinen niin kuin kausi menossa, että semmoisen intohimo ja nöyryyden löytyminen meidän joukkueeseen, niin se mä toivon, että tämä peli auttoi siinä, että mitä tässä pelissä tapahtui, mutta kyllä me oltiin vaikeuksissa ja semmoista niin kuin päättämättömyyttä, miten peli lähdetään aktiivista vastustajaa vastaan niin kuin pelattaessa, miten me saadaan se sujumaan mahdollisimman niin kuin hyvällä tasolla, ja siitä meillä on pikkusen jopa niin kuin pieniä erimielisyyksiä varmaan tuossa joukossa. Meidän pitää niin kuin vaan löytää nyt se yhteinen linja takaisin. Yksi piste tämmöistä pelistä oli kuitenkin niin kuin, se oli niin kuin kuitenkin semmoinen, että meidän täytyy olla tyytyväisiä siihen, ja nyt ollaan sitten kolmas kerros aloitettu, ja se on siinä. Kiitos. Jarkko Viisi, kommentti. Joo. Juha sitä aika hyvin kuvailikin, ja kyllä lähtökohta olikin matsissa, että lähdetään liisuu Ropsi aseesta pois niiden omillaan sen. Me tehdään tästä fyysinen kilpailu, ja mun mielestä me kilpailtiin aika hyvin fyysisen jalkapallo-ottelussa. Se, että ottelun kulku lähti meiltä hyvin liikkeelle ja luotiin siinä muutaman paikka, ja sitten tulee Jakko halpa maali, en ketään sitten syytä, mutta näinhän se joskus pallo pomppii. Niin sen jälkeen tuli vaikeampi vaihe, mutta lisättiin edelleen kaasua, ja ei pelattu varmaan ihan sillä tavalla, mitä Juha odotti, että siellä oli kuitenkin yllätyksiä meidän ryhmityksissä. Saatiin tasoitus toka jaksolla, Roksi paino pitkään aikaa, muutettiin ryhmitystä takaisin vähän vanhempaa tutumpaa ja saatiin taas uudestaan peliä haltuun. Ja hyvä loppukiri, mutta sitten ei nyt vaan palkittu tällä kertaa. Pelaajista mun mielestä Hauki Ojamara 16B tulee avaukseen näin tiukkaan matsiin ja selviytyy. Ei selviydy, vaan selviää hyvin pallollisessa pelissä. Ja totta kai tempovaikeuksien takia otin vielä häntä vähän vaihtoon ja Felpon tuuras hyvin. Hyvä esitys monelta pelaajalta. Tavallaan se suurin sai tästä matsista. Tai ei saatu sitä, mutta kaksi kierrosta pelattu. 34 pistettä meillä on. Sanoin, että 35 riittää säilymiseen. Niin nyt ruvetaan oikeasti haastaa näitä kovempia joukkueita ja tapella. Kiitos. Ja Leistolle kysymyksiä. No, Maliselle kysymys, kun sanoit, että teillä on vähän niin kuin joukkueessa jopa vähän erimielisyyttä siitä, että miten pitäisi pelata tällä tavalla, niin miten nyt lähdetään tähän kolmannelle kierrokselle sitten, että mitä asioita täytyy tehdä, että ikään kuin löytyy se yhteinen sävel sitten? No ihan ensin seuraavan pelin niin on lievä ongelma, kun on Hämäläinen pois sieltä ja on Abdujamme pois ja on Ville Saksman pois. Että ensinnäkin tuo niin puolustuksen ryhmittäminen, niin mulla ei ole niin minkäänlaista käsitystä vielä, miten se pystytään tekemään tähän lauantai-Lahti-peliin. Mutta niin kyllä tämä antoi niin paljon niin sanottua dataa meille kaikille. Me pystytään tästä pelistä keskustelemaan ja mitä tässä tapahtui, mitä Ilves teki, mitä siinä on yhteistä, mitä me ollaan tehty oikeastaan aika pitkä aikaa. Ja miltä se tuntuu. Niin näitä fiiliksiä, kun me käydään läpi, niin kyllä mä uskon, että sieltä löytyy se yhteinen sävel. Ja se yhteinen sävel on, tai meillä on erimielisyyksiä, niin se johtuu siitä, että meillä on muutamia pelaajia pikkusen eri vaiheessa. Ollaan tulossa loukkaantumisista ja ehkä haluttaisiin pelata vähän eri tavalla. Ja on semmoinen mielikuva siitä, että pitäisi ehkä syötellä enemmän. Mutta jos syöttö ei mene omille ja vastustajat prässä, niin se syöttö on ollut väärä ratkaisu silloin. Mikäs Hämäläisellä itse on, ja siis saiko Saksman jotain, tuli vähän äidit sieltä? Joo, Saksmanilla tuli vähän takapakkia siihen, hän on ollut pitemmän aikaa loukkaantunut ja sitä ei pysty vähän tässä vähässä ajassa sanomaan. Ja sitten Hämäläinen sai kovan iskun munuaisiin tuolla PS-Kemin pelissä, ja siihen tuli verenvuoto ja se on sillä tavalla, että se täytyy saada. Miten teillä Mravecin loukkaantumistilanne? Ja oletteko uusia pelaajia tai uutta pelaajaa hänen tilalle hankkimassa? No siis yleensäkin ottaen kyllä me niin kuin halutaan tässä jotakin tehdä. Se on selvä, mutta ihan lukuun lyöntöjä vielä juttuja ei ole. Mutta
ensimmäisenä tosiaan tuo puolustus, mutta että kyllä meillä on niinku muita pelipaikkoja, on nimenomaan tuo keskikentän vahvistaminen, mahdollisesti hyökkäykseen, isokokoinen pelaaja, tämmöisiä ajatuksia pyörii päässä, mutta vielä koska joka peli tuo niinku vähän niinku uusia juttuja, niin meidän pitää miettiä tarkasti, mihin me niinku sitten keskitytään. Se Ravikin loukkaantuminen näin, se voi olla, että pikkusen helpommalla selvittiin siinä, että se vaikutti niinku jopa kuolemantapaukselta siellä kentällä, mutta se oli jotain vähempää. Mutta te haluatte nähdä hänen tältä ja antaa sketsejä. Oliko joku erityinen syy siihen, että Pirinen pelasi tänä aikaa kertaa linkkinä tällä kaudella? Oli. Se oli se, että me haluttiin selkeästi niin sellaista pelaajaa, joka pääsee ja haluaa mennä selustaan ja haastaa vastusta. Ja Pirinenhän on sellainen niin syntyjää ja on tehnyt sitä samaa ajatusta tuossa. Hän on tehnyt yksi vastaan yksi tilanteita kunnioittavasti tuossa puolustajana, mutta se on väärä paikka. Ja nyt sitten meillä on esimerkiksi Aapo Kiljunen, joka on just tämmöinen soisalotyyppinen suoraviivainen media. Puuttu, niin varsinkin tämmöiset pelit tämä ja esimerkiksi Kemi viime pelissä, niin kyllä semmoista me kaivataan. Ja Piri teki sekäli hyvin, että teki sen maalin ja sitten muutaman kerran selkeästi pani tarpeeksi varassa vaiheessa sen maalivarin eteen. Tämä meidän uusi keskushyökkä, niin kyllä se on niin kuin ihan oikea oppinen kaveri, kun se saa vaan tukea. Mäkin on oikea. Päästä sitten kotiin ja pysy sitten tässä. Kiitos. Kiitos.